niin, terve vaan kaikille. Tämänkertaisessa jaksossa jatketaankin tätä Eetu Erätaidot-sarjaa 1,5 vuoden tauon jälkeen. Elikkä jipii kaikki! Tämänkertaisessa aiheessa käsitellään eräänlaista lumimajoitetta. Ollaan täällä Lemmenjoen kansallispuistossa Härkäjärven rannalla. Härkäjärven nuotio- ja telttailupaikalla. Ja tässä ei ole minkäännäköistä laavua kotaa tupaa, vaan ollaan ihan niinku oma onnemme nojassa. Kotaa ei ole matkassa, joten se ei ole vaihtoehtona. Ei telttaa, ei muuta. Mutta multa löytyy laavukangas, eli tarppi, ja vähän toista metriä lunta. Eli ajatuksena on tehdä 2 hengen majoite. 2 hengen majoite sen takia, että kun mä oon Lyllykan kanssa liikenteessä, se vaatii oman tilansa, niin tehdään kerralla vähän reilumpi. Ei tehdä kammia, ei tehdä kieppiä, vaan tehdään semmonen käytännössä vaan lumipotero, että ollaan vähän olosuhteelta suojassa. Eli tehdään katettu suoja. Eli lähtökohtaisesti ajatuksena kaivetaan maata myöten 2 ihmiselle sopiva kolo ja katetaan se sitten. Ja kaivetaan ihan maata myöten, saadaan pikkusen sitä korkeutta sinne suojaan. Tarkoituksena ei ole nytten, että sillä suojalla eristetään itteemme kylmyyttä vasten, niin kuin kammilla ja kiepillä, vaan lähinnä muita olosuhteita varten. Eli tuulelta ja lumisatteelta suojataan. Kumpaakaan tai lumisatte nyt ei ole luvassa, mutta tehdään nyt kuitenkin tällä lailla näin. Ja käytetään välineitä, mitä meillä on käytössä. Ollaan kansallispuistossa tosiaan, niin ei tule kyseeseenkään ruveta riukuja kaatelemaan, että saadaan katettua vaan sitä, mitä meillä on käytössä. Joten lähdepä väljyyn, niin ruvetaanpa touhuilemaan. No niin, eli tuossa valmistelin tätä hommaa jo sen verran, että kaivoin montun. Ja semmonen pikku vinkki kans tärkeänä niin kuin erätaitoina, niin kannattaa pistää semmosena muistisääntönä esimerkiksi, että jos tarvitsee kaivaa itselleen jotain, en sanota hauttaa, vaan justiinsa vaikka jotain kieppiä tai muuta, niin kuin näitä olemassa olevia mittoja rupeaa hyödyntämään. Esimerkiksi jos vaikka kotapohja pitää tampata, niin se aika lailla tulee sopivan kokoinen, kun sillä seisoo suksien päällä ja suksisauvalla pyöräyttää ympäri. Eli siitä saadaan semmonen 3 metrin ympyrä, joka riittää ihan hyvästi siihen pohjaan. Niin se ei tarvitse miettiä miten iso. Eli kun kaivaa, niin ei kuitenkaan tarvitse liian paljon kaivaa. Joten minulla mikä on tämä lapio, niin minä on semmonen 3 lapion mittainen. 3 lapiolla tulee hyvinkin ylimääräistä tilaa. Eli tätä on kaivettu yhdessä 1 lapio, 2 lapio ja 3 lapiota. Ja sitten tämä lapio on reilu miehen levyinen, niin tätä on kaivettu 2 lapion verran. Eli tällä yksinkertaisella nippelillä ollaan saatu ilman turhaa mittailua tai liiallista mittailua, niin sopiva kuoppa tähän hommaan. Ja kaivelin maata vasten tämän. Pikkusen on koettanut tarkasti. Nyt ei ole tarkoituksena lumella eristää itseään maasta tulevasta kylmyydeltä. Vaan sitä varten on nyt makuualustat kunnolliset. Ja ei tarvitse niin pelätä sen kosteuden kanssa. Nuotiopaikka on suurin piirtein siinä missä kamera on. Ja kaivoin tämän tällainen pitkittäin nuotion nähen. Että jos mä kaivan sen poikittain, joo, saadaan lämmin koko itsensä mitalta. Mutta siinä sitten on isompi alue, jota sitten majoitteesta lämpö sulattaa vettä, enemmän kosteutta
Ja ollaan taas kosteuden kanssa ongelmissa. Kosteus on talvella se pahin vihollinen minun mielestä, koska märät kamppeet ei lämmitä, joten yritetään pysyä kuivana. Näinpä meillä ei ole niin leveästi sitä, mitä se lumi lämmittää, kun tuli lämmittää ja sulattaa, vaan meillä kuitenkin on hyvä maku pussilyytin kanssa molemmilla nytten, niin me ei tarvita sitä tulen tuomaa lämpöä, koska sitä ei kuitenkaan sitä tulta pidetä yllä koko yötä, niin ihan turhaan sitä sitten kaivetaankaan. Eli tehtiin näin pitkittäin, että sovitaan niinku ruotosuorana tässä makkaamaan. Nyt tätä sitten lähdetään kattamaan olemassa olevilla välineillä. Ja mitähän pitkää riukumastahan sitä löytyisi talviretkeilijältä. Ensimmäiseksi ahkio-aesat, toiseksi suksisauvat, kolmanneksi sukset. Meillä ei tarvitse enää hiihtää tänä päivänä. Meillä on kaikki sillä tässä lähellä, että pärjätään kävelemällä. Kelekkeelläkin vie jäälle, saadaan vesi haettua, puut haettua. Ei tarvitse sen enempää hiihtää. Eli voidaan uhrata ne tähän majoitteeseen. Joten lähdetäänpä peittelemään, tai ensin tekemään ranka tälle. Ja sen jälkeen ruvetaan tekemään sitä peittelyä. Eli lähdetään, otetaan sukset. Tänne tulee reuna, eli otetaan tähän ensin tämä reuna kiinni täältä. Ja käännetään suksi alaspäin, jolloin ei suksen sittelä revitä sitä tarppikangasta. Se on kuitenkin aika heiveröistä se kangas, niin turhaan sitä haluttaa repiä sitten. Toinen suksi tänne oikeassa järjestyksessä rupesin tekemään. Pauttia rollaa puoleen väliin. Näin. Sitten lähdetään hakemaan noita sauvoja ja aisoja. Eli tätä rankaa tähän käytännössä tarvitsisi tehdä. Nyt kun ei ole lunta tiedossa, mutta jos sattuu lunta sataamaan, niin siinä on pelkkä tarppi, se sattaa siihen päälle, kärtyy paino, se tippuu niskaan. Joten sitä ei nyt tässä haeta. Elikkä ankkuroidaan tuo aisat. En ottanut lantiovyötä pois, se nyt ei ole niin tärkeää tässä hommassa. Pujotetaan suksisauva tuolta. Sitten voidaan vielä tuo pujottaa tuolta sauvan lenkistä. Niin se ei sieltä karkkaa nyt mihinkään. Ja nostetaan vielä tuohon päälle, niin pysyy hyvästi. Toiselle sama homma. Pujotetaan tuosta sommasta. Tuo nyt mahtaisi pysyä, mutta pujotetaan tuokin tuolta renksusta. Niin eipähän sieltä sitten karkkaa. Ja näin meillä on nyt tässä tukiranka tehty tähän tarppiin. Jos haluaa, niin nämä vois vielä narulla kiinnittää. Mutta en katso sitä nyt tähän hätään tarpeelliseksi. Joten nyt ruvetaan vaan sitten levittelemään tähän tuo tarppi päälle. Eli tarppi kun on levitelty ja varmistettu, että se on oikein päin, niin ihan vaan lumella kiinnitetään tarppi paikoilleen, pikkusen painoa siihen näin alkuun, niin se siinä pysyy.
Ja nyt kun se tarppi on siihen levitelty, niin käydään sitten tuolta ympäri kulumien kierrellään ja kiristellään se, että se ei ihan hirveän paljon roikkusia lörpöttäisi tuossa. No niin, majolte on nyt kierrätetty lumella nämä reunat. Se nyt pysyy siinä ja on siinä katossa vähän noita notkopaikkoja, mutta kyllä se nyt lumeen pitää. Ja aika vankka siinä on tuo ranka, että siihen kyllä kestää lunta sattaakin jonkun verran. Sitten mulla on vielä se pikkutarppi, se taikamatto matkassa. Niin. Viritetään se tuonne alle. Lisätään makuualustat. Makuupussi sinne. Niin siinäpä meillä sitten onkin valmis tämä meidän majote. Mutta sitten pistetään tuo sisätilat kuntoon ja katsotaan miltä se näyttää sitten sisältä. Elikkä tuon tavallisen tarpin lisäksi mulla on nykyään aika usein reissuissa kulkee tämä, tuo on tarpeellinen vielä. Tämä DD-hammokin taikamatto. Eli 210 kertaa 150 tämmönen minitarppi. Painoa 200 grammaa. Muutamalla videolla maininnutkin tästä. Niin. Tämä on minusta ihan näppärä systeemi maavaatteena käyttää. Se rullataan se vaan tänne auki. Se estää vähän sitä kosteutta nyt mikä sitten tuosta maasta ja jäljellä jännestä lumeesta on sitten syntyvä. Haisee metsään tämä. Silloin oli ollut viimeksi. Eli näin. Tämä vuosi kyllä melkein jollakin kepillä tuonne sitten kiilata aikanaan. Tämä on aika liukas. Sitten mulla on tuo Bundeswehr vuoristojääkäri reppu. Päiväreppuna ahkiossa nykyään. Niin. Siinä on selkäjäykisteenä makuualusta. Tämmönen ohut solumuovi taiteltava. Meritetään se tuohon. Näin. Ja sitten tälle talvea ostin Perkanssi Extreme solumuovipatjan. Eli tämmönen pikkusen normaali ja levyjempi makuualusta. Aika paksu. Ja tämä nyt on ollut mulla talvikäytössä. Just lisättä kun se on pikkusen leviämpi, niin se antaa vähän sitä nukkumusmukavuutta. Ja eristäähän se paremmin sitten, kun se on leveä. Ja siinä on meidän makuualustat. Niin kuin näkyy, niin täällä on vielä hyvin runsaasti tilaa. Koira mahtuu nukkumaan, tavaroita mahtuu suojaan. Ja en oo vielä ihan tässä seinässä kiinni. Koska kun seinään kun osuu, niin sieltä aina tulee pikkusen lunta. Periaatteessa voisin mennä vaikka tuohon toiselle puolelle nukkumaan. Tai vähän vitaaseen. Katsotaan nyt miten tämä antaa myöten. Tämmönen tilapäismajoitus nyt oisi tässä ja laitetaan sitten vielä makuualus tai pussi siihen jo turpoamaan, niin saapi sitten tämän valmiiksi. Enempiä lumia aina pyyhkiä pois. Se tuosta lumestahan se kun se sullaa, niin siitä se kosteus sitten tulee.
Ja tälle talvea nyt hommasin sitten untuvaa pussin. Marmoti, Neversummeri. Pitkään meni sillä Carinthian pussilla, mutta nyt ajattelin sitten vähän panostaa. Että saapi talviretkeily välineistöäkin vähän kevyemmäksi. Tässähän nyt sitten tässä on hyvä tämä tukipuu tai tämä kesäaikaan penkki. Tässä voi vähän istuskella ja silti on perse täällä makkualustalla. Ei kylmä tule. Mutta tämmönen majoite tällä kertaa. Katsotaan miten tässä yövanahaksi päästään. Mutta semmonen sanon vielä tästä ennen kuin lopettelen videon, että tosiaan talvisaikaan niin kannattaa hyödyntää sitä ympäristöä. Hirvittävän paljon ei kannata niin kuin mahdollisimman vähän taistella sitä vastaan. Luontoahan kun ei pysty yksi ihminen voittamaan, niin eikä kaksikaan, niin tosiaan mennä sen ympäristön mukaan. Eli hyödyntää siitä olevia mahdollisuuksia aina. Talvisaikaan lunta ja niin poispäin. Mutta tässäpä nyt ruvetaan sitten nuotiolle istuskelemaan ja tekemään ruokaa ja ollaan tässä yötä, niin kiitän katsojia, kun olitte Völjyssä ja tämmönen majoite nyt rakennettiin tällä kertaa. Katsotaan milloin sitä kerkiä tekemään näitä lumimajoitteita lisää ja reissussa olemaan. Mutta eipä siinä kun kiitokset ja näkemiin.